Tervetuloa kaikille seuraamaan RAI-seminaaria yhdenvertaisuus- ja osallisuuspalveluissa. Meillä on tänään täällä tupaa täynnä. Ainakin ulkona on lämmintä. Toivottavasti täällä pysyy lämpötila suht aisoissa. No ensinnäkin tervetuloa minun puolesta kaikille. Olen Janne Asikainen, tulen THL:stä RAI-tiimistä. Meillä on RAI-tiimistä lähes täysi edustus tänään paikalla. Toivottavasti käytätte meitä tänään hyväksenne tarttumalla hihaan, jos on jotain askarrottavia asioita RAIn tiimoilta. Tämän päivän ohjelma pyörii tuossa screenillä. Eli nyt aamupäivällä mennään tuonne vähän vaille 12 asti, sen jälkeen lounas. Ja iltapäivä sitten 1-4. Ja kun lounas tuli nyt heti alustassa puheeksi, kaikki sitä odottaa jo heti aamulla, niin lounas on tuolla tilausravintolassa ensimmäisessä kerroksessa, ravintola Terrassa. Ja lounaslippuja oli myynnissä tuolla Narikan vieressä ja maksu siihen kassaan. Eli jos ette nyt aamulla ehtinyt vielä käymään lounaslippua hakemassa, jos aiotte syödä lounaan, keittolounaan, niin käykää nyt vaikka tuossa jaloittelutauon aikana sitten pikaisesti 11.10 suurin piirtein. Tämä seminaari videoidaan nyt suorana lähetyksenä myös verkkoon ja on sitten tallennetaan myös ja on katsottavissa jälkikäteen, eli jos joku asia menee ohi tässä päivän aikana, niin pystyy sitten myös sieltä jälkikäteen esitykset katsomaan. Tai tietenkin vinkkaamaan kavereille, jotka ei tänne tänään päässeet paikalle, niin sitten hyvät esitykset sieltä on katsottavissa. Ja kaikki nämä diaesitykset tulee myös saataville meidän verkkosivujen kautta SlideShare-palveluun. Eli ei tarvitse ihan kaikkea kirjailla tällä paperille ylös. Voitte keskittyä kuuntelemaan ja osallistumaan. Ja kun päivän teema on osaltaan tuo osallisuus, niin toivotaan, että osallistutte täällä keskusteluun, pyydätte puheenvuoroja esitysten välillä. Mutta meillä on sitten myös tämmöinen osallistamisjärjestelmä hienolta nimeltään käytössä. Eli voidaan täältä Satu tuossa taisi aamulla aikaisemmin promotakin jo vähän tätä. Eli tuolta näkyviin tuommoisen osoitteen kautta, mikä näkyy täällä ylhäällä. Oho, mitähän täällä tapahtuu? Se meni nyt täyteen ruutu, joo. Eli stm.screen.io/RAI-Turku. Osoitteen kautta voitte kännykällä käydä osallistumassa. Meillä on joitakin äänestyksiä, mitkä sitten tapahtuu tämän kautta. Eli voitte nyt jo kaivella ne. Saatte luvan kaivaa kännykän, kunhan ette surffaile kauheasti tässä päivän aikana, niin saatte kaivella esiin. Ja näytän vielä tuossa tuon, millekä se teille. Tämä on se, mikä täällä näkyy, tämä skriini. Mutta sitten se, minne te menette, niin on tämän näköinen, tai siellä verkon kautta, niin voitte antaa palautetta tai kommentteja tai kysymyksiä joko nimellä, tai sitten myös nimettömänä, jos ei omaa nimeä halua paljastaa tai keksiä salanimeä. Eli semmoista. Ja oliko meillä heti äänestys tähän nyt? Voitte lämmitellä niitä sormenpäitä ne äänestyksellä. Haluatko Satu